Oletko sinä tulevaisuuden uudisraivaaja, joka on valmis ottamaan seuraavat askeleet kylväkseen bio- ja kiertotalouden kasvun siemenet täysin uuteen maaperään? Me etsimme väsymättä uusia ratkaisuja, jotta pystymme yhdessä luomaan jotain sellaista, mihin kukaan ei yksin pystyisi. Haluamme sinut matkalle kohti Planet B:n ekosysteemiä, jossa ennennäkemättömät ideat pystytään kehittämään kokeneiden huipputekijöiden ja innovaattoreiden yhteisössä kukoistavaksi liiketoiminnaksi. Me olemme yhteisöllinen kasvualusta, jossa luodaan uutta biotaloutta aktiivisen yhteistyön, tutkimuksen, teknologian, tuotteiden ja palveluiden kehittämisen voimin. Onko sinulla rohkeutta ja tahtoa muuttaa ideasi kannattaviksi teoiksi? Mitä sinä olet valmis tekemään muutoksen eteen? Kun kuulet tämän viestin, me olemme täällä Planet B:llä valmiina ottamaan sinut vastaan.